Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuliohjelmasarjan pariin. Tämä jakso on 77. täältä Israelista tekemämme ohjelma. Olemme mieheni Jyrkin kanssa tehneet nyt 35 jaksoa tätä Kuningaskunnan tuulisarjaa. Sen lisäksi olemme täältä Israelista tehneet sarjat Kuningaskunnan paluu ja Israelin vuoret, joissa molemmissa on 21 jaksoa. Tällä kertaa kerromme kuitenkin yhdessä siitä, miten nämä Kuningaskunnan tuulisarjan ohjelmat oikein ovat syntyneet. Oikeastaan kaikki alkoi siitä, kun meille muutamia vuosia sitten selvisi, että Jeesuksen seuraamisessa ei ole kysymys siitä, että saamme Jumalan siunaamaan meidän suunnitelmiamme, vaan siitä, että me tulemme mukaan siihen, mitä Jumala on tekemässä tässä maailmassa. Kun tämä oli meille valjennut, aloimme pariskuntana rukoilla, että saisimme olla mukana siinä, mitä Jumala tekee tässä maailmassa ja mitkä ovat hänen suunnitelmansa. Hän sitten otti meidät mukaan seikkailuun, joka on ollut yli villeimmänkin mielikuvituksen. Kesällä 2012 päädyimme Israeliin keskelle länsirantaa. Ensimmäisenä talvena täällä syntyi Jumalan puhumasta suuresta profeetallisesta ilmestyksestä Kuningaskunnan paluuohjelmasarja. Kun se oli valmis, Jumala alkoi puhua toisesta ohjelmasarjasta. Se tulisi luonteeltaan olemaan uutisdokumenttisarja, joka kertoisi siitä, mitä Jumala tekee tässä maailmassa. Kuningaskunnan paluu ja Israelin vuoret-sarjassa olimme molemmat näkyvissä kameran etupuolella. Kuningaskunnan tuulisarjassa sen sijaan tuntui luontevalta, että Mia on toimittajan roolissa ja minä kuvaan. Jumala yllätti meidät täysin sanomalla, että se tulee olemaan aivan yhtä profeetallinen kuin tämä ensimmäinen sarjakin oli ollut. Jäimme ihmettelemään, millainen on profeetallinen uutisdokumentti. Kertoisitko Mia, mitä tapahtui ennen kuin ohjelmasarja alkoi? Olimme kesällä käymässä Suomessa ja kävimme myös TV7:lla. Minä rukoilin Ojareksen Mirjan kanssa sitä, että saisimme ohjelmasarjalle nimen. Kun sitä rukoilimme, sain ohjelmasarjalle nimen, mutta Mirja sai Hesekielin 8. luvun. Kun katsoimme, mikä on tämä Hesekielin kirjan 8. luku, kävi selville, että siinä Jumala kuljettaa profeettaa hiuksista ja näyttää, mitä kaikkea kauheaa Jerusalemissa tapahtuu. Jäimme tätä Raamatun paikkaa sitten Jyrkin kanssa ihmettelemään, että mitä tekemistä sillä on tämän ohjelmasarjan kanssa. Kun sitten palasimme Israeliin, niin tämä alkoi saman tien toteutua. Tämä on ensimmäisen jakson materiaalia. Voisitko Jyrki kertoa, miten näitä ikäviä asioita alkoi tulla valoon? Kun kesäloman jälkeen tulimme Israeliin, ainoa ajatus oli, että kuvaisimme Haifassa järjestettyä nuorten Elav-konferenssia ja tekisimme sitten jotakin sen pohjalta. Mutta sitten yhtenä päivänä Mia kantoi läppärin viereiselle pöydälle. Joku ystävä oli lähettänyt meille linkin johonkin uutiseen ja pilkaisin sitä ihan vain syrjäsilmällä. En muista sitä uutista, mutta siinä sivun reunassa oli joitakin uutisotsikoita ja yksi niistä aivan kuin pomppasi silmille. Siitä aukesi sitten tällainen uutinen. Meille tuli voimakas kokemus, että tätä asiaa täytyy selvittää lisää. Se johti meidät Israel Resource News Agencyn tekemän Camp Jihad-videon pariin, josta aukesi kokonainen vääryyksien sarja, jossa palestiinalaislapsia kasvatetaan täällä vihaamaan juutalaisia. Siinä vaiheessa emme tienneet oikeastaan mitään YK:n pakolaisjärjestöstä UNRWAsta, joka hoitaa palestinaispakolaisia ja jonka tiloissa nämä leirit järjestettiin. Mia alkoi sitten selvittää näiden leirien taustoja soittelemalla UNRWAn työntekijöille aina Gaasaa myöten. Siinä yhteydessä meille sitten selvisi, että nämä UNRWAn Gaasassa järjestämät leirit olivat käytännössä kokonaan Suomen valtion rahoittamia. Valmista ohjelmasta tuli itsellekin aika raju, kun siinä sitten olivat rinnakkain Haifan konferenssissa Jeesukseen uskovien juutalaisten ja arabien keskinäinen rakkaus
ja toisaalta se arabien vihakasvatus, jota YK ja myös Suomi edelleen UNRWAn kautta tukee. Tuota ohjelmaa tehdessä meille siis selvisi, että nimenomaan YK:n alainen UNRWA on se, joka ylläpitää tilannetta, jossa palestinalaisia säilötään pakolaisleireillä vuosikymmenestä toiseen, ja heille opetetaan, että heidän ainoa toivonsa ja tulevaisuutensa on vallata Israel. Päätimme sitten tehdä ohjelman siitä, mistä tässä jutussa oikein on kysymys, mutta emme tienneet, mistä lähteä hakemaan tietoa siitä. Mia, miten se sitten oikein järjestyi? Ihan ensiksi haluan sanoa sellaisen asian, että olen ollut toimittajana yli 30 vuotta. Ja tällainen Jumalan huolenpidossa eläminen on aivan ihmeellistä. Jos näitä ohjelmia tehtäisiin inhimillisellä osaamisella ja viisaudella ja voimilla, niin tämä olisi täysin mahdotonta. Tällaisten ohjelmien tekeminen joka toinen viikko tarvitsisi vähintään 8 hengen tiimin. Meillä on täällä varmasti enkeleitä apuna. Minun tarkoitukseni oli siis ruveta netistä selvittämään, mistä tässä UNRWAn oikeus palata -opetuksessa oikein on kyse. Avasin tietokoneen, mutta jostakin syystä päätin kuitenkin aluksi vilkaista saapuneet sähköpostit. Muutama minuutti aikaisemmin oli ystävältä Suomesta saapunut viesti, jonka liitteenä oli jerusalemilaisen lakimiehen Kalev Meyersin tekemä loistava raportti juuri siitä aiheesta, jota olin ajatellut alkaa tutkia. Ihmeet eivät loppuneet tähän. Saimme sovittua tämän kiireisen lakimiehen kanssa haastattelun 2 päivän päähän, ja se oli aivan tavatonta. Hän pystyi tapaamaan meitä Yadashmonassa illalla klo 8, ja se tarkoitti sitä, että on jo pimeää. Tarvitsimme siis sisätilan kuvaamista varten. Soitin saman tien Ronningin Mirjalle, joka oli juuri lähdössä Amerikkaan, mutta hän ehti vielä vastata puhelimeen. Hän antoi luvan käyttää Raamatun kääntäjien kodin hirsitaloa studiona. Kun soitin sitten paikan emännälle, hän kertoi, että juuri sinä iltana hirsitalossa ei ole ketään muita. Niin sitten järjestimme sinne studion valmiiksi, ja se oli tosi hyvä paikka kuvata. Olimme siitä tosi kiitollisia. 9 jakson jälkeen olimme sellaisessa tilanteessa, että meillä ei ollut mitään käsitystä siitä, mikä olisi seuraava jakso. Kaikkien jaksojen kanssa aloitamme sillä, että rukoilemme ja kuuntelemme, mitä Jumala haluaa sanoa. Joskus aukeaa useampi jakso kerralla, joskus vain yksi. Silloin Jumala puhui, että seuraava jakso kertoo siitä, mitä tapahtuu tällä hetkellä Jesajan kirjan 19. luvussa kuvatun valtatien äärellä. Haastattelut sitä varten saimme sovittua 2 päivän päähän. Noin viikkoa aikaisemmin oli satanut paljon lunta. Israelissa on tosi poikkeuksellista, että lumi jää maahan, mutta nyt niin tapahtui. Lumi oli kuitenkin jo niin paljon sulanut, että tiet olivat auki ja pääsimme Jerusalemiin. Sovittu kuvauspäivä oli tiistaina ja olimme menossa jo maanantaina Jerusalemiin. Kertoisitko, Jyrki, mitä tähän haastattelumatkaan liittyen tapahtui? Edellisenä päivänä ennen matkaa Jumala yllättäen puhui, että varautukaa olemaan Jerusalemissa 2. yö. Ja kaikki akut täyteen ja kaikki muistikortit tyhjiksi. Ymmärsimme siitä, että materiaalia on ilmeisesti tulossa enemmänkin kuin vain 1 ohjelmaan, mutta me yhtään tienneet, mistä on kysymys. Maanantai-iltana menimme käymään Sukathallelissa, jossa oli viikon opetus. Siellä oli puhumassa singaporelainen George Anadorai, jota emme tunteneet aikaisemmin. Kun hän alkoi puhua Jesajan kirjan 62. luvun valtatiestä Aasiasta ja Tyynemeren alueelta Israeliin, ymmärsimme, että tämä on ilmeisesti se asia, jonka takia meidän piti tulla Jerusalemiin olemaan 2 yötä. Hänen puheensa jälkeen menimme kysymään, voisiko häntä haastatella asiasta, mutta hän oli niin kiireinen aikataulultaan, että hän ei pystynyt sitä lupaamaan. Alustavasti kuitenkin sovittiin, että mikäli mahdollista, niin keskiviikkoaamuna haastattelu voisi järjestyä.
Saimme tiistaina kuvattua sen, mitä oli tarkoitus, ja jäimme siis toiseksikin yöksi Jerusalemiin. Vielä keskiviikko aamunakaan hän ei kyennyt vahvistamaan sitä, pystyykö hän tulemaan haastatteluun. Tilanne alkoi näyttää jo vähän huolestuttavalta, mutta koska Jumala oli puhunut, että me olemme 2 yötä Jerusalemissa ja se selvästi liittyy tähän haastatteluun, lähdimme kävelemään majapaikastamme sovittuun kuvauspaikkaan Jaffa-portille. Meillä oli sinne noin 15 minuutin matka. Ja kävelymatkan puolessa välissä George sitten soitti ja sanoi, että hän voi tulla ja hän on siellä 45 minuutin päästä. Ehdimme sopivasti laittaa kaiken kuntoon ja kuvata ympäristöstä kuvitusta, kun hän saapui paikalle. So I'll go this way. I think it's better. Can you follow? Yes, because it's maybe you come so too dark. I think if you can start again. Yes, so I can take picture of you, and maybe you can hold the microphone a little bit nearer. Okay. Okay. That's. All right. Okay. So that's good. All right. Then now it looks better. All right. Ladies and gentlemen, this is where we believe Jerusalem is. Siitä tuli hyvin mielenkiintoinen ohjelma. Vaikka vielä 2 päivää aikaisemmin emme tienneet mitään aiheesta, emmekä ihmisestä, joka tätä viestiä kantoi. Monta muutakin jaksoa on syntynyt niin, että Jumala on vain antanut tiellemme ne ihmiset, joita on kuulunut haastatella. Mia, kertoisitko, miten tapasimme norjalaisen Terje Liverödin? Hänen tapaamisensa sai alkunsa viime kesänä, kun yksi suomalainen ystävä oli käymässä täällä hollantilaisen sulhasensa kanssa. Kun tämä sulhanen oli hetken kuunnellut meitä, hän sanoi haluavansa linkittää meidät ystävänsä, joka on norjalainen pastori. Muutama kuukausi sen jälkeen hän linkitti meidät ja kävi ilmi, että pastori oli pian tulossa lehtimajan juhlille Jerusalemiin. Saimme sovittua hänen kanssaan hänen hotellilleen tapaamisen viimeiseksi illaksi 10:00 illalla. Kun olimme sopineet tästä tapaamisesta, minulle tuli vahvasti sellainen ajatus, että tämä norjalainen pastori kantaa mukanaan jotakin tarinaa, joka meidän kuuluisi ottaa talteen. Pakkasimme siksi kameran ja äänityskaluston mukaan. Katsoimme hotellin aulatilasta valmiiksi kuvaukseen sopivan paikan. Kun hän sitten tuli, jo 3 virkken jälkeen selvisi, että hän kantaa mukanaan aivan huikeaa tarinaa. Ja hän suostui haastatteluun. Jyrki laittoi kameran pyörimään ja tästä haastattelusta tuli tosi mielenkiintoinen ja vahva ohjelma. I just have an amazing daddy in heaven. God is just so good to me, and he just wants to use people that say, here I am, use me, take me, and he just loves to bless people. Jumala ei kuitenkaan ole yliluonnollisesti johdattanut tiellemme vain ihmisiä, vaan myös kuvamateriaalia. Jyrki, kertoisitko siitä? Teimme jakson 15 siitä, millaisilla isoilla valheilla totuutta Israelista vääristellään. Ohjelman teon aikaan täällä oli Betlehemissä järjestetty Christ at the Checkpoint-konferenssi. Se oli suunnattu protestanttisille kristityille ja yritti kääntää nämä todelliset Israelin tukijatkin Israelia vastaan. Konferenssissa muun muassa kiellettiin täysin Raamatussa luvatut Israelin kansan oikeudet omaan maahansa ja suhtauduttiin ymmärtäväisesti palestiinalaisterrorismiin. Mietimme, kuuluisiko meidän mennä sinne kuvaamaan jotakin, mutta Jumala sanoi selkeästi, että ei. Lopulta meillä oli ohjelmassa kuitenkin 4-5 minuutin mittainen pala tästä konferenssista, mutta meiltä puuttui kokonaan kuvitus siitä. Olimme sopineet tapaamisen Tiberiakseen yhden vanhan ystäväni kanssa, ja ajattelin, että ehkä samalla reissulla voisin kuvata sitten jotain materiaalia Genetsaretin järven ympäriltä, vaikka se ei aiheeseen oikein liittynytkään. Tapaamisen jälkeen lähdimme sitten ajelemaan Tiberiaksesta länteen. Aurinko oli laskemassa, ja Mialle tuli mieleen, että jossakin tien varressa voisi pysähtyä vielä kuvaamaan järvimaisemaa auringonlaskussa. Siinä tien varressa oli pieni levähdyspaikka, jossa oli pysäköitynä toinen auto.
kun menimme vähän pitemmälle rinteeseen kuvaamaan, niin siellä oli yksi mies yksinään puhumassa jalustan päässä olevalle TV-kameralle. Hän teki ohjelmaa Israelista amerikkalaiselle kristilliselle TV-kanavalle. Jossakin vaiheessa, kun juttelimme, hän kysyi, että olimmeko me siellä Betlehemissä konferenssissa. Hän kertoi, että hän oli ollut siellä, mutta kun oli tajunnut, minkälainen konferenssi oli kyseessä, hän päätti, että hän ei tee siitä minkäänlaista ohjelmaa. Hän oli kuitenkin ehtinyt kuvata siellä jo muutaman minuutin kuvitusmateriaalia, jolla hänellä ei siis ollut mitään käyttöä. Kysyimme varovasti, että olisiko mahdollista, että me voisimme käyttää sitä. Hänelle se sopi oikein hyvin ja hän oli iloinen, että sille tuli hyötykäyttöä. Materiaali oli juuri sellaista ja juuri se määrä, mitä tarvitsimme. Saimme siis lopulta kuvamateriaalia ohjelmaan järven ympäriltä. Kun ihmettelimme sitä, miten ihmeellisesti Jumala tämän asian järjesti, tuntui, että Jumala vain sanoi, että ei tämä hänelle ole vaikeaa. Kun olemme Herran armosta saaneet olla mukana siinä, mitä hän on tekemässä, olemme ilon lisäksi saaneet jakaa hänen surujaan. Kertoisitko Mia, mikä on ollut rankin jakso tehdä? Aivan ylivoimainen ykkönen on ollut jakso 13, joka kertoi siitä, miten messiaaniset juutalaiset katkaisivat yhteyden Suomen lähetysseuraan sen jälkeen, kun lähetysseura oli lähettänyt homosuhteessa elävän parin Kaukoitään työhön. Olimme kuulleet asiasta täällä ja sellainen olo oli tullut, että jossakin vaiheessa siitä pitää tehdä ohjelma, vaikka aihe tuntui tosi raskaalta. Lähetysseuran toimintakeskus Jerusalemissa oli paikkanakin meille rakas, sillä me Jyrkin kanssa olemme tavanneet siellä ja sitten myöhemmin pidimme siellä häiden jatkot israelilaisille ystäville. Jumala myös tiesi, kenet hän laittaa siihen portille puhumaan. Meillä oli nimittäin myös ihan perheside, joka liittyy lähetysseuraan Jerusalemissa ja aihe oli siksikin niin kipeä. Minulla oli niihin aikoihin syntymäpäivä ja halusin aloittaa vuoteni rukouksella ja paastolla. Jyrki sitten yhtyi tähän paastoon ja sen paaston aikana Jumala yllättäen puhui, että jakso lähetysseurasta kuului tehdä nyt. Jakso sitten syntyi tämän 3 viikon paaston aikana ja juonnot kuvattiin sen viimeisenä päivänä. Tilanteen teki erikoiseksi se, että lähetysseura ei ollut vielä edes tehnyt päätöstä, miten se reagoi messiaanisten yhteistyökumppaneiden viestiin siitä, etteivät ne voi tehdä yhteistyötä lähetysseuran kanssa, jos se jatkaa valitsemallaan linjalla. Aikataulun vuoksi jouduimme laittamaan ohjelmaan asioita, joita ei ollut siinä vaiheessa vielä lupa julkaista ja joista eri järjestöt eivät vielä olleet tehneet lopullisia päätöksiä. Lähetimme jakson sitten Uskossa Suomeen, jotta se ehditään tekstittää ja luotimme siihen, että koska Jumala oli aikataulun puhunut, kaikkien järjestöjen päätökset ehtivät tulla ajoissa ja ovat vielä sellaiset kuin olimme ohjelmassa kertoneet. Niin tapahtui ja tasan sinä päivänä, kun ohjelman sisällön tiedot piti antaa julkisuuteen, kaikki ohjelmassa oli vapaasti julkaistavissa. Jakson tekemisen aikana meillä oli sellainen suru, kuin joku läheinen olisi kuollut. Täällä Israelissa läheisen kuoleman jälkeen vietetään viikon suruaika eli Shiva. Meistä tuntui, että meillä oli Shiva lähetysseuraan liittyen. Ihmeellisiä aiheita Jumala on meille tähän kuningaskunnan tuulisarjaan antanut. Ihmeellistä on kuitenkin myös se, että on TV-kanava, joka lähettää niitä ulos. Ja hyvin ihmeellistä on myös se rukoustuki, jota saamme. Sekä katsojat että ystävät rukoilevat meidän puolesta, ja sen huomaa täällä tosi selvästi. Olemme tästä rukoustuesta todella kiitollisia. Joidenkin jaksojen kanssa tilanne on näyttänyt varsin mahdottomalta, mutta sitten Jumala on tullut hyvin luovasti niihin tilanteisiin. Yksi tällainen ihme tapahtui jakson 20 kanssa, kun Jyrki oli ollut tosi hurjassa yskässä ja kuumeessa 2 viikkoa.
Mitä silloin tapahtui? Ensiksi Jumala puhui yhdelle tässä maassa asuvalle suomalaiselle lääkärille, joka ei tiennyt taudistani, että hänen tulisi tulla käymään meille. Sain häneltä viikon antibioottikuurin, mutta heti kun se oli ohi, niin kuume nousi taas korkeaksi. Laitisen Susanne ja Markku Healing Roomsista olivat käymässä Israelissa ja oli jo aikaisemmin sovittu, että he tulevat meille juuri sinä päivänä. Susannelta, joka on myös lääkäri, sain sitten lisää samaa lääkettä. Seuraava ohjelmamme piti olla valmis jo muutaman päivän päästä, mutta minä en ollut pystynyt tekemään yhtään mitään sen eteen, koska en jaksanut edes istua. Mia oli kokenut muutama päivä aikaisemmin, että meidän kuuluisi haastatella Laitiset ja tehdä ohjelmaa siitä, että parantumisen virrat ovat taas lähdössä liikkeelle Israelissa. Koska en jaksanut lähteä yhtään mihinkään, ainoa vaihtoehto oli tehdä meidän olohuoneestamme studio. Siinä oli vain valkoiset seinät eikä oikein mahdollisuutta muuksi taustaksi kuin ikkunaverhot. Kokeiltaessa kävi ilmi, että verhoissa olevat raidat alkoivat elää kuvassa ja tarvitsimme äkkiä taustaksi jotain muuta. Kun muutakaan ei ollut saatavilla, niin Mia laittoi sohvan päältä siniset viltit hakaneuloilla kiinni verhoihin ja haastattelu saatiin kuvattua. Studion virittely kesti niin kauan, että haastateltavatkin meinasivat jo nukahtaa. Okei, Mian klaffit herättää koko kaupungin. Se on helppo synkata hirveä piikki siellä nauhalla. Herätys, Ariel. Mutta Jumalan parantava voima oli läsnä sillä tavalla, että jaksoin istua koko kuvauksen ajan. Ja kun vielä sen jälkeen kuvasimme kuvituskuvaa, aloin jo selvästi toipua. Vaikuttaa siltä, kuva, että meillä on ensimmäinen parantumisihme tapahtunut tässä niin kuin tämän haastattelun aikana, koska vaikuttaa siltä, että kuvaaja on parantunut. Kuvaaja on aivan elossa. Taustana käyttämämme siniset viltit näyttivät minusta kyllä aika tyhmiltä. Mutta kun katsoimme jälkeenpäin kuvamateriaalia, hoksasimme, että sitähän voisi käyttää bluescreeninä, eli taustana, joka voidaan korvata toisella kuvalla. Mia muisti siinä vaiheessa, että meillä oli hotelli Daanin parvekkeelta kauan sitten kuvattua iltakuvaa Jerusalemista. Kokeilimme sitä taustaksi ja se sopi loistavasti. Kun sitten laitoimme Laitiselle viestiä, etteivät säikähdä, kun löytävät itsensä ohjelmassa hotelli Daanin parvekkeelta, he vastasivat, että juuri siinä hotellissahan he olivat yötä ennen kuin tulivat meille. Nyt viimeiset 4 jaksoa ovat kertoneet Jerusalemista. Mia, miten päädyimme niiden ääreen? Olimme aamulla molemmat rukoilleet itseksemme. Kun tulimme aamupalalle, olimme tosi innoissamme siitä, mitä Jumala oli puhunut. Tämä innostus nousi sitten vielä aivan toiseen potenssiin, kun selvisi, että Jumala oli puhunut molemmille aivan samasta asiasta. Jyrki oli lukenut psalmia 48 ja minä psalmia 102. Näiden kahden psalmin kautta Jumala oli näyttänyt meille molemmille, että Jerusalemin raunioiden esiin kaivaminen liittyy viimeisen sukupolven aikaan. Koimme myös selkeän kehotuksen tehdä Kuningaskunnan tuulisarjaan ohjelmaa alkuperäisestä Jerusalemista, eli Daavidin kaupungista. Aloin vielä samana päivänä selvitellä asiaa. Etsin taustatietoja ja sain käsiini tuttavan, joka työskenteli Daavidin kaupungissa. Suureksi ällistyksekseni hän kieltäytyi haastattelusta, mitä ei ollut tapahtunut koko ohjelmasarjan aikana. Jäimme kuulostelemaan, mistä tässä oikein oli kysymys. Vastaus saapui seuraavana päivänä. Israelin pressitoimisto nimittäin lähetti kaikille ulkomaisille toimittajille kutsun tulla seuraavana päivänä Daavidin kaupunkiin Jerusalemin merkittävimpiin kuuluvan arkeologisen löydön julkistamistilaisuuteen. Meillä oli siis Herran armosta taustatyöt jo tehtynä, joten menimme paikalle ylenkiitollisina.
Jumala sitten jatkoi antamalla lisää ilmestystä Jerusalemista, ja yhden jakson sijasta syntyikin sitten 4 jaksoa. Emme vain tee näitä ohjelmia, vaan myös elämme niitä läpi. Ja kaikkiin jaksoihin on liittynyt myös oma sisäinen prosessi. Esimerkiksi viimeistä Jerusalem-jaksoa tehtäessä kävin aika tiukan prosessin lepäämiseen liittyen. Sillä se kertoo 1000-vuotisesta valtakunnasta, joka on sapatin levon aikaa. Kun me rukoilimme sitä, että saisimme olla mukana siinä, mitä Jumala on tekemässä, me päädyimme Israeliin tekemään TV-ohjelmia. Me uskomme, että Jumala haluaa puhua näiden ohjelmien kautta. Oli mukava saada jakaa kanssanne jotakin tästä seikkailusta. Jos Herra suo, kuningaskunnan tuulisarja jatkuu taas 2 viikon kuluttua. Kiitos kaikille teille, jotka rukoilette meidän ja tämän ohjelmasarjan puolesta. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Isä siitä, että sinulla on suunnitelma tämän maailman, oman kaupunkimme ja meidän jokaisen elämän suhteen. Suo meidän jokaisen, sinun armossasi, saada olla mukana siinä, mitä sinä olet tekemässä. Kiitos, että sinun suunnitelmasi toimivat aina ja saamme kulkea Jeesuksen kanssa voittosaatossa. Jeesuksen nimessä, aamen. Kuningaskunnan tuuliohjelmien tuotantoa voit myös tukea taloudellisesti. Se käy helposti soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 euroa. Voit antaa lahjoituksesi myös suoraan pankkitilille, jonka numero näkyy ruudussa.